No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Luksen. Tervetuloa uuteen videoon. Pari tai video aina on uutta Let's Playtä pelikanavalle. Joo, te saatte tammikuussa jossain vaiheessa pari Let's Play video, koska mä aina yhdistän tai kaikki yhteen. Ja siitä tulee vaan pari video, mutta ei se mitään. Ja mä pelasin tänään MV3 läpi. Ja joo, näin on, MV3 on nyt läpi ja siinä sitten tulee Let's Play, tai en mä tiedä onko se Let's Play, kun siinä ei puhuta mitään, mutta kumminkin ja joo, tuolla, siinä vaan renderöitään ja, joo, näin on. Ja se on sitten uutta Let's Playtä tuohon tammikuulle ja. Joo. Tammikuulle saatte uutta MV3 Let's Play. Tai no, niin, no kommentaari Let's Play, mutta joo. Joo, pelasin tänään tosiaan MV3 läpi. Ja joo. Joo. Ajan ero nyt jo, peli on läpi vasta sunnuntaina, mä soin MV3 ja nyt vasta ollaan pelattu läpi. Eli joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt, tässä se on, moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.